takihuolto osa 2. Tosiaan nyt me ollaan kesä yli säilytetty takkiin vähän miten sattuu. Katsotaan mitä se voidaan tehdä. Rotsi on ollut mytyssä monta kuukautta suljetusmuovipussissa. Nyt se on vähän tunkkainen ja rypys. Se pitäisi saada suoraksi freesiksi. Voidaan tosiaan aluksi käyttää meidän vanhaa tuttua vaatevarjoa. Eli otetaan kaikki pöly ja sköpäsi pois. Tämä ylimääräinen pöly on nyt poistettu takista. Sen jälkeen me halutaan nämä rypyt pois. Sä voit käyttää siihen sun omaa vaatehöyrystystä. Laita vaatehenkariin, pidä hiha suorassa. Ja sen jälkeen höyrytä sitä. Se on valmis. Tadaan! Tosiaan vaihtoehtoinen tapa on käyttää ihan klassista silitysrautaa. Laita käsi tähän asentoon. Käsi tonne olkapään sisään. Saat hihan suoraksi. Sen jälkeen anna höyryä sille näin. Se on valmis. Rotsi on nyt harjattu ja höyrytetty. Se on suorassa. Sen jälkeen viedään se tuulettumaan ulos. Mielellä omalle tuuletusparvekkeelle me käytetään nyt sisäpihaa. Minimissään 2 tuntia pidä, ehkä paremmin pidä työn yli. Silloin se villan kuitu puhistaa itteensä ja freesaa. Rotsi on nyt vinkkissä, hajut on lähtenyt, se on suorassa. Mä oon valmis käyttää sitä. Nähdään!